No niin, morjesta vaan kaikille. Katsotaas nyt sitten, mitä on noiden makaronisuttujen ja jauhosuttujen ja sun muunlaisten roskaruokien, epäterveellisten ruokien syömiseni valtavat määrät, kun on syönyt, niin tuottanut painoa sitten. En oo kyllä pitkään aikaa mittaillut. No mä valehtelin, mä mittasin äsken, mutta ennen sitä en ollut kyllä aikoihin, että 80, tällä vaatteet päällä nyt vähän vajaa 83 kiloa siinä näyttää olevan, että yllätyin kyllä itsekin, että en tiedä onko mulla joku syöpä sitten tai joku, en oikein ymmärrä, että no, eipähän nuo ainakaan hirveästi painoa sitten vielä. Mutta juu, oikein hyvää päivänjatkoa kaikille. Mä vähän yli minuuttiin tämän videon teen noin nyt. Se on yli minuutti, niin saan enemmän mainosrahoja. Mutta juu, ja oikein hyvää joulun odotusta kaikille, niin rauhaa, rauhaa kaikille.